tiedä miten se on. Nyt se varmaan mua ottaa homma. Ja aloitetaan sitten tehoesittely. Aloitetaan porapatruuna eli sakaramiina. Tuossa vallin etuosassa näkyy tuo nukke, jonka jalkaa kuvaava kumisaapas on asetettu sen porapatruunan päälle. Ja sytytetään ensimmäinen panos. Niin. Laitoin. Kyllä se nukke on. Ei vittu. Sinne lensi kumppari. Kumisaappaa. Tässä vaiheessa huono läppä kertoo Japelle, että pystytään Turva kiinni! Jatketaan! Seuraavana räjähtää siellä taimaisena 500 metrin päässä pohjamiina. Valmis! Tuo on aika iso jytäys jo. Ihan jee. Oli siisti. Vittu toi ääni tuli. Seuraavana telamiina. Etäisyys noin 400 metriä. Tai jos se vielä enemmän varmaan. Tää sentää päällä. Sitten tuossa teräslevy edessä kylkimiina 87. Etäisyys sama kuin telamiinalla. Sytytä! Ja sitten putkimiina 68. 300 metriä. Kaikki lähti. Selvä. Seuraavaksi osastojen johtajien johdolla. Samat osastot, samat johtajat. Oliko tää vittu tää? Tiedätte ja katsotte minkälaisten jälkeen niin maaleihin teki. Ei ollut kummaa. Tuu mitään paskaa. Tää helvettiä.